Hyvää iltapäivää kaikille ja kiitos mahdollisuudesta kertoa Icehatsista. Joo, täytyy heti kommentoida tuota hytearviointiraporttia. Oli meille äärimmäisen iso kunnia saada osallistua siihen ja oltiin tosi iloissaan, kun saatiin erinomainen tulos 5/5, joka tietysti vahvistaa ehkä niitä 27 vuoden toiminnan kehityksen niin kuin vahvuuksia, mutta toisaalta myös nosti selkeästi asiakokonaisuuksia esille, joita meidän tulee edelleen jatkossa kehittää ja tarkastella kriittisesti niin, että pystytään toimintaa kehittämään tulevaisuudessakin. Mä oon tosiaan Vartiamäen Teemu, Icehatsin toiminnanjohtaja ja ollut tässä tehtävässä 7 vuotta ja itse Icehatsissa vuodesta 2004, eli tämä on 20. toimintavuosi mulla, ja ehkä tähän puheenvuoroon peilaankin tätä koko toiminnan historiaa, että mihin tähän on tultu tai miten tähän on tultu. Ja alkuun näytän vähän meidän tunnuslukuja tällä hetkellä. Icehatsi-toiminta on perustettu Vantaalla 1996. Ilkka ja Ville Turkka perusti ensimmäisen joukkueen ja seuraava joukkue 2001 Vantaalle ja sitten Helsinkiin 2003 ja sitten pikkuhiljaa eteenpäin. Tällä hetkellä 12 joukkuetta on mennyt tämän 12 vuoden taipaleen läpi, joka on siis meidän toimintamallin se ydin eskarista 6-vuotiaasta sinne täysikäisyyden kynnykselle 18-vuotiaaksi asti. Sama aikuinen sitoutuu kulkeen saman haavoittuvassa asemassa olevan lapsiryhmän kanssa. Ja tällä hetkellä meillä on 69 toimivaa joukkuetta 13 paikkakunnalla, vähän yli 1000 lasta toiminnassa ja noin 100 työntekijää, joista noin 90 on kasvatustyötä tekevää työntekijää ja kymmenkunta sitten tukipalveluissa ja hallinnossa. Muutama keskeinen toimintaelementti, mistä Icehats arki koostuu. Yhtenäistä tälle on, että me halutaan lähteä tarkastelemaan sitä koko toimintaa siitä eskarista ja lasten valinnasta lähtien niin lapsilähtöisesti ja tarvelähtöisesti, jolloin puhutaan vahvasti tämmöistä kokonaisvaltaisesta näkökulmasta. Ja sitten tässä eritellyt 5 osasta niin on ehkä se, missä niin kuin raameissa me työskennellään. Tärkeintä on yksilöllinen tuki, perheiden kasvatuskumppanuus, jossa keskeistä on luoda luottamuksellinen ihmissuhde. Ei pelkästään ammattisuhde, vaan nimenomaan ihmissuhde, joka on se väline, jolla pystytään sitten taas luottamusta rakentamaan ja myös toiveikasta tulevaisuutta sanottaa. Koulutyön tuki laajennan sen yleisesti peruspalveluiden tueksi, niin on toinen tosi keskeinen, jonka tietysti ydintarkoitus on tälle perheelle ja lapselle toimia turvallisena aikuisena linkkinä palveluiden välillä sanottajana sitä, että mitä nämä meidän palvelut tarkoittaa, keitä ihmisiä siellä on, lainata sitä meidän ihmissuhteen kautta syntynyttä luottamusta niin, että palveluita käytettäisiin oikea-aikaisesti ja riittävän varhain. Se on se yhteistyön tavoite. Verkostoissa mennään tietysti perhelähtöisesti, eli niissä verkostoissa tuetaan perhettä ja lasta, mitä perheellä on. Toiminnan kokoavana voimana on pitkäkestoinen harrastustoiminta tai se yhteisö, jonka se lapsiryhmä yhdessä kasvattajan kanssa muodostaa, ja sitten tämän lisäksi yksilö, pienryhmätoiminta ja sitten tapahtumat, retket, leirit, jotka on normaalia elämistä yhdessä oppimista. Meillä on oikeastaan 3 semmoista isoa tavoitetta tälle matkalle, joka liittyy noihin kaikkiin elementteihin, ja yksi niistä on se, että siitä huolesta huolimatta, minkä perusteella lapset meidän toimintaan valitaan, niin heistä jokainen oppisi tuntemaan sen joukkueen ja sen ryhmän osaksi siihen, että he kuuluu siihen. He tuntisivat vahvaa kuuluvuuden tunnetta, ja tämä on myös semmoinen, mikä ajatellaan, että jos me se saavutetaan, niin silloin me pystytään laajentamaan se myös kuuluvuuteen ja yhteiskuntaan ja sitä kautta ehkäisemään syrjäytymiskehitystä.
No toinen on kokemus merkityksellisyydestä. Se on vahvasti taas sitä lapsilähtöistä toimintaa, eli vaikka tuossa on noita toimintaelementtejä, niin vahvasti sitten se arki rakentuu siellä erilaisten tarpeiden täyttämisestä, ja vaikka meillä on yksi toi harrastus, niin sen sisällä voi olla monenlaisia rooleja lähtien siitä pelaamisesta, niin sitten taas huoltajan tehtäviin tai videoiden tekemiseen, tai sitten taas erilaisia harrastuspooleja, jotkut käy enemmän kulttuuritoiminnoissa ja jotkut taas enemmän liikunnallisissa toiminnoissa. Ja isona tavoitteena on se, että huolesta huolimatta se pystyttäisiin kasvattamaan ja tukemaan hyvinvointia ympärilleen tuottaviksi aikuisiksi ja kiinnittymään toiselle asteelle. Muutama pointti vielä kokonaisuudesta. Tähän kuvaan on kuvattu meidän toimintamallin kokonaisuus. Ja oikeastaan se, mitä tuossa jo totesin, niin keskeistä on rinnallakulkijuus. Yhdessä aikuisuudesta tai lapsuudesta aikuisuuden kynnykselle. Meidän lapset tulee toimintaan ammatillisen huolen perusteella. Varhaiskasvatus, sosiaalihuolto, koulu on niitä ammatillisia tahoja, jotka ehdottaa lapsia meidän toimintaan. Sen lisäksi tietysti kasvattajat, jotka toimii sillä alueella, tekee omaa havaintoa ja perheiden suorat yhteydenotot. Mutta jokaisen lapsen taustalla on joku ammatillinen huoli lapsen kehityksestä tai perheen tuen tarpeesta. Mä oon laittanut tuonne kolme tuommoista keskeistä elementtiä, fokus yhdessä ja tutkimusmyönteisyys, mitkä mä ajattelen nyt tämän 27 vuoden perspektiivillä, mitkä on ehkä ollut semmoisia kriittisiä menestystekijöitä. Fokus tarkoittaa käytännössä hyvin yksinkertaisesti sitä, että me on pyritty rakentamaan koko meidän toiminta niin, että se lapsi on keskiössä. Lähtien meidän itseohjautuvasta työstä, henkilöstöohjeistuksista, myös rahoitushausta. Tämä on tarkoittanut meidän historian aikana myös paljon semmoisia vaikeita tilanteita, että yhteiskunnassa monet rahoitukset menee hankkeiden ja mallien kautta ja aina tämän tyyppiseen toimintaan ei ole ollut rahaa tarjolla, mutta silti me on pidetty katse siinä lapsessa ja välillä aika jääräpäisestikin puolustettu tätä tapaa toimia ja onneksi niin. Ja jotenkin niin kuin nyt nähty, että se on ollut meidän kehityksen kannalta oikein. No yhdessä tarkoittaa sitä, että meillä ei ole toiminta-alueella erillisiä toimintatiloja. Koemme, että emme niitä tarvitse. Meidän toiminta tapahtuu siellä lasten arjessa, kouluissa, perheissä, vapaa-ajan ympäristöissä, yhteistyössä, nuoriso- ja vapaa-aikatoimen, eri harrastusseurojen, kulttuuritoimijoiden kanssa. Ja tämä tarkoittaa myös sitä, että silloin me ollaan pakotettuja tietyllä tapaa sopeutumaan ja joustamaan ja elämään jotenkin siinä niin kuin luontaisesti lapsen ja perheen niin kuin arjen ja rytmin mukaisesti. Ja tämä on myös valtavan opettavaista. Sitten tutkimusmyönteisyys. Me on pitkään kysytty, että me halutaan, että toimintaa tutkittuisi ja jotenkin kun ollaan itse niin vakuuttuneita oltu oikeastaan sieltä alkuvuosista lähtien siitä, että varhain aloitettu ja pitkään tukea tarjoava malli on vaikuttavaa, että saatais tutkimusta rinnalle. Ja tämä pitää sisällään myös sen ajatuksen, että me emme ollenkaan kaikkea tiedä. Jolloin on hyvä niin kuin kysyä ulkopuolelta. Ja ennen kaikkea mä ajattelen, että mitä tämä tutkimusmyönteisyys on meille tuonut, niin ei pelkästään seurannan ja vaikuttavuuden osoittavista, vaan oppimista. Jatkuvaa oppimista kohdentamaan oikein elämään ajassa, tarkastelemaan omaa toimintaa kriittisesti. Tässä oikeastaan napakasti malli. Mikko osaa jatkaa tuosta tutkimusajatuksesta paljon paremmin. Ole hyvä. Joo, tervehdys minunkin puolestani. Mikko Salasuo ja kanssa tutkimusmyönteisyys tarkoittaa sitä, että aisaatsis olla niin hulluja, että valitaan tällainen, joka on tehnyt vain tutkimustyötä koko elämänsä töihin, joka saattaisi olla kykenemätön oikeisiin töihin, mutta erityisasiantuntijaksi, eli mä oon vuoden verran vähän reilu työskennellyt aisaatsissa ja mullahan on vahva tausta tuolta nuoriso- ja päihdetutkimuksesta ja turvallisuustutkimuksesta. Stakesissa muun muassa aikoinaan vaikuttanut THL:n edeltäjäorganisaatiossa. Tietysti tämän päivän aihe liittyy tutkimukseen seurantaa, vaikutuksiin ja vaikuttavuuteen, niin ehkä muutama sana niistä. Ja
Ja nyt tietysti kun toi Hyte arvioinnissa saatiin niin hyvä arvosana, niin ajattelin, että kerron ehkä vähän siitä suhtautumisesta niin kuin tutkimukseen ja ylipäätään tällaiseen seurantaan tai vaikutusten arviointiin ICE-HATSissa ja sitten toisaalta minkälaisia toimia on meneillään. Ja tosiaan koin myös tietenkin, että ehkä minutkin palkattiin vuosi sitten rooliin niin juuri näitä alueita vahvistamaan organisaatiossa. Jotenkin mä oon itse ajatellut, ehkä kokenutkin, että kun tulee pitkän tutkijauran jälkeen tuollaisen organisaatioon, niin nimenomaan tämä suhtautuminen tutkimukseen ja vaikuttavuuteen, se tapa, millä se ajatellaan, on ollut varsin niin kuin keskeinen syy, miksi tuonne päädyin ja huomannut, että sillä on tosi iso merkitys. Tutkijataustaisen ihmisen on tosi helppo toimia sellaisessa järjestössä, jossa tavallaan niin kuin panostetaan vaikutusten arviointiin, mittaamiseen, mutta pyritään myös niin kuin saamaan tutkimusta. Ja mä oon joskus Teemulle vitsaillutkin, että monessa järjestössä pyritään tai toivotaan tutkimustuloksia, jotka on myönteisiä. Eli ICE-HATSissa toivotaan tutkimustuloksia, jotka on kielteisiä, koska ajatus on aina se, että niiden kautta päästään kehittämään toimintaa. Eli koska se malli on aika joustava, niin se ei haittaa, vaikka tulee negatiivisia tuloksia. Päinvastoin se mahdollistaa sen kehittämisen. Ja se joustavuus ehkä tuossa ICE-HATS-mallissa on yksi semmoinen avainasia, että kun vaikkapa THL-seurantatutkimuksessa tulee tuloksia, niin niihin voidaan heti tarttua ja pyrkiä muokkaamaan sitä mallia ikään kuin niiden tutkimusten osoittamaan suuntaan. Mä tiedän, että se ei kaikissa toiminnoissa niin kuin yleisesti ole mahdollista, mutta se varmasti on yksi semmoinen iso tekijä, joka tuo niin kuin ICE-HATS-toiminnan aika lähelle ja helpottaa sitä yhteyttä tutkimukseen ja vaikutusten mittaamiseen. Ja varmaan tämä tällainen ylipäätään sellainen malli, joka on näin kokonaisvaltainen, niin emme ikinä pystytä varmasti mittaamaan, edes Timo Stoole ei pysty mittaamaan kaikkia ICE-HATSin vaikutuksia, positiivisia ja negatiivisia vaikutuksia. Eli tavallaan sieltä löytyy aina niitä alueita, joita voidaan tutkia, tarkastella lisää, seurata vaikutuksia. On se sitten vanhempien kanssa tehtävän työ tai yksilötyö tai vaikkapa sen harrastuksen vaikutukset lasten osallisuuden kokemiseen. Eli siellä on hyvin paljon elementtejä ja siinä mielessä voi ajatella, että kaikki tieto vaan tuottaa lisäarvoa siihen. Itse kun on tullut ja aikaisemminkin on tunnistanut, että semmoinen vahva yhteys, mikä ICE-HATS-toiminnasta löytyy, niin on ehkä tämmöisen social mentoring tutkimustraditioon. Täällä järjestöllä olikin jo yhteyksiä Mark Edin Texasin yliopistoon, joka on siis tutkinut vuosikymmeniä jo tätä social mentoring lähestymistapaa. Ja mä tästä olen myös vitsaillut näille ICE-HATS-toimijoille, että en tiedä, olitteko fiksuja vai kävikö teillä tuuri. Mutta pitkäkestoisuus, riittävän tiheät tapaamiset ja kasvattajan pysyvyys on tunnistettu kaikkein vaikuttavimmiksi tässä social mentoring -ajatuksessa. Ja Edin mukaan ICE-HATS on ainoa hänen tietämänsä malli, jossa ne kaikki ovat läsnä. Eli tämä tietysti myös tekee tietyllä tavalla helpommaksi sen mittaamisen, seurannan ja tutkimuksen, kun on joku teoreettinen perusta, minkä ympärille se ikään kuin toiminta rakentuu. Ja siellä on tällainen selkeä teoria ja keskustelu, jota voi myös seurata sen mallin kehittymisessä. Nyt on meneillään kiinnostavia projekteja. EU:han myönsi, tai Euroopan komissio myös 5 miljoonaa tällaiselle ICE-HATS Europe-hankkeelle. Arvaatte, että kun siinä oli 20% oma rahoitus, niin 5 miljoonaa ei tullut Suomen ICE-HATSille, koska Suomen ICE-HATSilla ei ollut miljoonaa laittaa omaa pääomaa siihen väliin. Eli sitä hallinnoidaan Tanskasta. Suomen ICE-HATS on mukana hankkeessa, mutta myös THL:n tutkijat on mukana siinä. Ja se on mun mielestä sillä tavalla kiinnostava, että kun ei siirretä ICE-HATS-mallia Eurooppaan, vaan hyviä käytäntöjä Eurooppaan, niin näiden hyvien käytäntöjen siirtämisen yhteydessä nähdään, kuinka hyviä ne on, ja ne tavallaan, niitä pystytään niin kuin palastelemaan. Siellä on Italiasta ja muun muassa Irlannista yliopistot mukana, ja ne niin kuin tavallaan tarkemmin zoomaa myös siihen, että mitkä niissä hyvissä käytännöissä ovat niitä toimivia elementtejä. Ja, mutta se tuottaa aika kiinnostavaa tietoa myös tähän kansalliseen ICE-HATS-toimintaan. Myös esimerkiksi sen toiminnan juurruttaminen, miten se juurtuu vieraisiin kulttuureihin, toisenlaisiin paikkoihin, niin on tietysti aivan olennaista myös sille, että kun se Suomessa on levinnyt hyvin,
hyvin nopeasti itse asiassa viime vuoden aikana lähes kaksinkertaistunut, niin tämä juurruttaminenkin on sellainen iso kysymys, josta niin kuin tutkimustieto on tietysti äärimmäisen arvokasta. THL on meneillään 2-13 vuotta kestävää seurantatutkimusta IceHeartsista. Toinen, jossa Timo Stoll on vetäjänä, jos mä nyt sanon Timo, että se keskittyy enemmän kustannusvaikutuksiin, niin menisi lähelle. Se on osa tätä Lapset SIP-hanketta. Ja toinen on sitten enemmän tällainen monimenetelmällinen seurantatutkimus, jossa haastatteluilla, rekisteriaineistoilla, kyselyillä selvitetään laajemmin tätä toiminnan vaikutuksia ja vaikuttavuutta. Ja nämä on sellaisia hankkeita, että molemmissa ja varsinkin tässä jälkimmäisessä niin ollaan niin kuin tosi kiinteessä yhteistyössä, että esimerkiksi ollaan lähdetty nyt IceHeartsin toimesta siihen, että tarjotaan esimerkiksi haastatteluihin tukea, tutkimushaastatteluihin, kun meillä on tutkijataustaisia ihmisiä, niin helpotetaan vähän THL-tutkijoiden tehtävää ja varmaan tulevaisuudessa julkaistaan myös yhteisiä artikkeleita. Että pyritään siinäkin luomaan sellaista läheistä ja hyvää työskentelyympäristöä, jossa emme totisesti yritä vaikuttaa siihen, mitä tulokset ovat, vaan pikemminkin tukea sitä, että ne on mahdollisia. Ne tutkimukset, 13 vuoden tutkimukselle ei Suomessa rahoitusta valitettavasti saa, joten ne on aina aika pirstaleisia kokonaisuuksia silloin. Ehkä on syytä mainita vielä sellainen IceHeartsin taustasta tämä Mirka Smolén tekemä organisaation etnografia ja käsikirja, jonka mä itse näen jonkinlaisena käännekohtana 2015-17 vuosina. Sosiologi Smolén työskenteli IceHeartsissa ja oikeastaan niin kuin juurrutti sellaisen tutkimusorientoituneen otteen koko siihen toimintaan ja sen toiminnan hallinnointiin. Ja uskallan niin kuin väittää, että esimerkiksi tämä hyvä hytearviointi osin heijastelee sitä ajattelua, joka silloin on juurtunut siihen toimintaan. Eli toimintaa niin kuin johdetaan ja ohjataan ikään kuin tällaisella tietoperustaisella otteella. Vaikka siellä kasvattajan työssä on paljon vapauksia ja sitä tehdään niin kuin hyvin monialaisesti, niin ne raamit kuitenkin on rakennettu niin, että siellä on tietynlainen tietoperustaisuus taustalla. Ja ainakin itse ajattelen, että hytearvioinnin tulokset heijastelee osin tämänkaltaista ajattelua ja kehityssuuntaa. 3 väitöskirjatutkimusta on tällä hetkellä meneillään. 2 niistä tapahtuu yhteistyössä tai osana toista THL-seurantatutkimusta ja nyt lähtee 3. liikkeelle Aalto-yliopistossa, jossa katsotaan retrospektiivisesti sitä, että minkälainen se matka on ollut niille, jotka on jo kulkenut koko tämän 12-vuotisen kasvatuspolun. Se on osa tutkimus yhtä Aalto-yliopiston väitöskirjaa, mutta tietysti ihan yhtä arvokas meille kuin mikä tahansa muukin. Opinnäytetyöitä on tullut 53, mä luulen, että toi on vähän nyt alakanttiin, niitä on varmaan tullut pari lisää, mutta mä luulen, että opinnäytetyöiden määrä, miksi mä otin sen tuohon, niin liittyy varmaan siihen, että se ehkä kuvaa sitä suhtautumista tutkimukseen ja tietynlaista niin kuin avoimuuden ja läpinäkyvyyden pyrkimystä, eli ollaan niin kuin valmiit tarjoamaan myös opiskelijoille mahdollisuuksia tehdä graduja tai opinnäytetyötä, ja tosiaan kun toi malli on niin kokonaisvaltainen, niin monesti nämä opinnäytetyötkin tuottaa itse asiassa hyvin relevanttia tietoa siitä. Monesti voisi ajatella, että gradut nyt on tai opinnäytetyöt AMK:ssa, ne ei ole niin kuin kovin, niitä ei ehkä arvosteta varsinkaan akateemisissa kuvioissa, koputan puuta, koska itsekään en ole niihin koskaan viittaillut, mutta sitten taas tällaisessa käytännön työssä, jos ne koskee sellaisia elementtejä, joista ei ehkä hirveästi tiedetä, niin ne itse asiassa tuottaa niin kuin arvokasta tietoa sen työn kehittämiseen. Tämä sisäinen seuranta, joka myöskin minusta on olennainen ja joka on 2017-2018 vuosina luotu, niin se on sillä tavalla kiinnostava, että siellä on hyvin kattavat kyselyt, jotka lähetetään 2 vuodessa kaikille kasvattajille. Perheet vastaa, lapset vastaa aikaa, joihin nuoret vastaa niihin. Niin sitä kautta on pystytty luomaan sellaisia indikaattoreita, joita voisit seurata, joista syntyy pitkää trenditietoa. Siellä hyödynnetään myös erilaisia psykologisia mittareita, esimerkiksi mitä on THL-suosituksesta otettu käyttöön. Eli pyritään myös tuottaa sellaista tietoa, joka ei olisi vain niin kuin järjestölle itselleen, vaan palvelisi myös sitten mahdollisesti seurantatutkimuksia ja esimerkiksi Timon porukkaa ja yhtä lailla toista seurantaa. Että ainakin saadaan sellaista niin kuin toissijaista tietoa, jota voi vertailla esimerkiksi rekkariaineistoon tai aineistoa, joka ehkä sanottaa sen rekkariaineiston tuloksia.
Ja tämä on mun mielestä niin kuin ennen minun aikaani tehty hyvä, koska en olisi itse niin hienoa järjestelmää pystynyt rakentamaan, mutta tärkeä työkalu myöskin siinä, että miten se lapsi tai nuori, mitä siinä 12 vuoden polun aikana tapahtuu. Siellähän on, välillä mennään hyvään suuntaan, välillä mennään huonompaan suuntaan, että se ei suinkaan ole mikään lineaarinen nouseva käyrä, mutta tietysti se tarjoaa aika paljon työkaluja, kun rupeaa olemaan 1000 lasta ja pystytään jo vähän vertailemaan, että mitä eri vuosina tapahtuu noin keskimäärin. Ja vielä ehkä viimeisenä pointtina tutkimukseen, seurantaa ja arviointeihin liittyen, niin tietysti se, että meitä on nyt 2 tutkimustaustaista henkilöä organisaatiossa, jossa on hallinnossa 4 ihmistä ja tukitoiminnassa 4 ihmistä, niin se on aika vahva painotus silloin tällaiseen tutkimuslähtöisyyteen, kun kuitenkin niin kuin siellä rupeaa 4. henkilöstöstä on tutkimustausta, tai ainakin toistaiseksi ajattelen, että siinä tilanteessa, missä ISATS-järjestönä on kasvaa ja nimenomaan tämä niin kuin seuranta, tutkimusorientaatio vahvasti läsnä, niin tuntuu olevan aika toimiva konsepti tämän kokoiselle järjestölle. Kiitoksia. Nyt varmaan onko kysymyksiä jollain?